10. Viistoista. 10. 5, 4, 3, 2, 1, aja. Oikein 3 kirraa, 7, älä pitkä. 60. Soralle vasen 7, älä ahdas. Jatka oikein 2. Jatkaa risteys vasen 6, liukas asfalttiin. Heti oikein 3 urat. Heti vasen 3. Jatkaa jarru oikein 5, älä penkka. Heti vasen 6, älä urat. 10 oikein 6, pikku ura. Jatkaa vasen 6 urat. Heti oikein 3, älä pitkä, aukee. 10 jarru varo, risteys oikein 5, sumppu. 110. Lyhyt oikein 5, vähän sisältä, heti vasen 3. 20 jarru, risteys vasen 7 urat, yli rypyn. 50. Oikein 3 älää. Jatkaa vasen 4 urat pirää, heti oikein 2 älää. 20. Oikein 1. 50. Varo vasen 2. Heti oikein 4. Ahdas paali. 80. Jarru risteys vasen 7. Tosi ahdas älää. 50. Soralle oikein 3 kirraa 4 pitkä. Jarru 10. Vasen 3. Heti oikein 7. Betonin sisällä ahdas. 20. Lyhyt vasen 5, panssari. Jatkaa vasen 3, rumpu pitkä. Jarru 10, risteys oikein 7, älä liukas asfaltille. 20. Soraa oikein 2 yli tien kirraa 6. Liukas ahdas. 80. Hae oikein 5 ahdas pirää. Heti vasen 4. 10. Vasen 2. Jarru 10 oikein 7 asfaltille. 10. Yli tien vasen 2 urat. Jatkaa oikein 2 jarru. Jatkaa vasen 5 älä urat pirää. Heti lyhyt oikein 5 älä. 30 varo vasen 1 kirraa. Risteys vasen 7. Äkkiä pimennossa. 30. Soralle oikein 1. 10 oikein 5 älä paali pitkä. 10 vasen 6 ahdas. 40 varo oikein 2 heti risteys vasen 7. Oliko se siinä? Odota vähän. Oikein 2 heti vasen 7 paali hämää. 50. Vasen 2 yli pikku nypyn. 30 jarru risteys oikein 7 tosi ahdas. 2. 20 oikein 2. 20 vasen 1. 110 jarru lopussa. Oikein 2, jatkaa risteys oikein 7, hämää asfaltille. 20. Vasen 1. 20 vauhti pois, vasen 3. Heti risteys oikein 7, hämää. Ehkä tilaa. 50. Hyppy vasen 2 soralle pomppu. 100. Vasen 2. Jatkaa oikein 3 jarru, 10 risteys, vasen 7. Ahdas pirää. Jatkaa vasen 4 älää. Jatkaa oikein 3 älää. 50 vasen 2, heti oikein 2. 30 vauhti pois, vasen 4 ahdas. Jatkaa tosi ahdas paalit, oikein 7 asfaltille.
vasen 4 yli nypy, kirraa 7 äkkiä. Heti oikein 4 kirraa 5 yli nypy. Heti vasen 6 yli nypyn soralle. Heti oikein 5. Jatkaa oikein 7 miinus. 20. Vettä vasen 7. Jatkaa vasen 4. Miinus yli nypyn pitkä. Jatkaa jarru oikein 7. Kirraa ahdas. 50. Jarru oikein 7. Kirraa ahdas. 50. Oikein 5 kirraa 6. Pikku sumppu. Jatkaa oikein 3. Heti vasen 5 kirraa 7 äkkiä kirraa. Heti oikein 8. Heti oikein 7. Heti vasen 6 sika ahdas lopussa asfaltille. Heti vasen 6. 200. Vasen 1. 40 jarru oikein 4 yli sillan hyppy tosi ahdas. 10 risteys vasen 9 liukas. Vasen 4 urat. Heti oikein 5 älää. Jatkaa vasen 3 kirraa 4. 30 vasen 5. 20 vasen 4. Heti oikein 3. Ja 40 jarru risteys oikein 7. Panssari. 81. Vasen 5 ahdas. Heti oikein 4 miinus. 50. Oikein 2. Yli nypyn älä. 20. Vasen 4 miinus. Älä tuuppa. Jatkaa oikein 3 miinus pitkä älä. Heti vasen 2. 150. Risteys vasen 7. 10. Vasen 2. 30 hyppy keskeltä sidot paljon. 20 oikein 2. 30. Sumppu jarru vasen 7. Urat paali 10. Vasen 2. 30 oikein 2 miinus. Jatkaa vasen 4 miinus. 30 oikein 2 miinus. 100 risteys oikein 7 älä. Oikein 7 älä. 10. Vasen 2. 20 oikein 3 miinus älä. 150. Asfaltille risteys oikein 5 tosi ahdas kirraa soralle. Heti vasen 4 urat. Heti oikein 3. 10 vasen 4 pomppu. 30 jarru risteys oikein 7. 10 oikein 1. 40. Risteys vasen 7. 60. Oikein 2. 50. Vasen 5 hämää. Heti oikein 5 ahdas. Jamaa. Ja stop. Meinaa vaihdekeppi hajota. Onko niin? Kato. Kato nyt. Joo, voi persona. Enää lähtee irti. Joo, pyssää tähän vaan. Ok. Se saa mennä. Joo. Nyt sitten pitää kääntyä 190 metriä niin oikein. Ensimmäinen risteys. 2 talua tällä puolen. Ei mene sellaista tietä. Tästä näin.